sisäpiirit tietoa ja uusia paljastuksia ensi kauden kokoonpanosta. No niin, eli tänään on neuvoteltu monen pelaajan kanssa ja neuvottelut jatkuu vielä ja ihan lähitulevaisuudessa tiedotetaan muiden osalta, mutta tänään voidaan julkistaa jo aikaisempien lisäksi, että varmasti 2 vuotta näette tämän herran pääkaupunkiseudulta, joka on loimaalaispuolella. Ja sitten herra, joka on jäänyt tuohon verkkoon kiinni, jatkaa myöskin ja tuo missinsä mukana tänne Loimaalle 2 vuotta. Kiitoksia Ari. Ja näiden uusien julkistusten lisäksi siis joukkuessa varmasti jatkavat Jebaivi, Eero Aaltonen ja Matti Nuutinen. Tässä on vahvistetut ja muiden kanssa käydään tiukkoja neuvotteluja. Siellä kuulkaa kättä väännetään.